tuli istumaan tuohon ja nököttämään selän taakse. Kaikki on valmista. Päivän päälähtö A-finaali, yleisöluokan A-finaali. 7 kuljettajaa viivalla. Ja tällä hetkellä Harju tulee Oilanen kärkeen. Harju on kakkosena. Ja se paikko ja nyt tulee sieltä kuka tulee. Järvinen tulee. Jonssu rajalla tulee kärkeen. Ja Harju tulee jälleen sitten. Ja nyt on ahdasta. Nyt on todella ahdasta. Nyt kun tuli kilpa numero 171. 37 musta lippu 171 numero. Järjestyksessä lähdetään. Ohituskieltoja ei ole voimassa, siellä vaihtaa se liikkuvan tavoittaja ja mitenkään sitten vastaan. Pystyykö Jussi vastaamaan tuohon Harjun vauhtiin, joka tapauksessa Tamminen nousee siihen Levolla tuntumaan kiinni. Viisanen sijoitus, se on tällä hetkellä 4. kun lähdetään lataamaan toistamiseen jälleen tuonne Ylänenkin pelissä. Ollaan samaisessa järjestyksessä, kolmikko karkaa, mutta Levolla ei anna periksi, ei millään anna periksi ja yrittää tiukasti. Viimeinen ratakierros on meneillään. Harju karkaa, Levolan kunnon mennikään ja saman Tamminen saavuttaa sinne Levolan Viipanen 4. Kiitos paikalla Matikainen tuossa järjestössä vanataan viimeistä kertaa sitten keskileikin kautta tuonne valikkokanteeseen. Onko se Harjun 6? Näyttää siltä, se on 6. kerta kun Harju tuulestaa pellosta. Valikkokanne, ylälenkki, asfalttiosuus, vasen, oikea, vasen, ruutulippu on pelastamassa. Marve tulee pois puskasta, poika tekee sen jälleen. Jatti Harju on pello kukku. Kakkosen sitten joistuu. Levolan 3. Tamminen 4. Viipanen 5. Matikainen. Sittenköhän se meni se loppujärjestys sitten, eikä 6. oli Jonssu.